Hyvää päivää ja tervehdys täältä Oulusta, Oikeat.fi Oy:stä, Milla Mulari ja Ere Heikki. Tapasimme viime viikolla Viitasaarella Nuikunlahden kartanossa. Taisi olla keskiviikko ja 18. päivä. Olemme puhumassa teille sähköisen markkinoinnin käytännöistä ja päätimme tehdä tähän teille myös sitten pienen videon, vaikkapa malliksi. Ja aiheena edelleenkin on sähköinen markkinointi ja käymme läpi vähän niitä asioita, joista puhuimme silloin keskiviikkona. Ja tämän pienen videon aihe on edelleenkin arkimarkkinointi, eli markkinointi, joka tapahtuu yrityksen arjessa, koska silloin markkinointi tulee eläväksi ja yrityksen oma kulttuuri ja yrittäjän persona pääsevät esiin. Ja tällä tavalla me voimme myös hankkia uusia asiakkaita, kun kohdistamme sen markkinoinnin oikean kanavaan. Kyllä. Eli nythän puhumme siis siitä päivittäin ja viikoittain tapahtuvasta markkinoinnista muun muassa siellä sosiaalisen median kanavissa. Kyllä. Sen verran erotuksena kuitenkin siitä, että kun olette yrityksen tehneet viralliset yrityssivut ja sinne yrityskuvat sun muut, niin kaikki ne tietenkin tehdään ammattilaisella. Mutta se sisältö, se liha siihen muun päälle tulee täältä arkimarkkinoinnin puolelta. Eri sosiaalisen median kanavat tietenkin kannattaa käyttää sen mukaan, mitä itsestä parhaaksi tuntuu. Ja niin kuin siellä sanomme, niin käyttäkää niitä työvälineitä ja sitten tässä myöskin kanavissa semmoinen, että mitä muutkin käydään, mitä ihmiset seuraavat ja katsovat. Siis teidän asiakkaana nimenomaan. Ja sitten puhutaan muutama sana markkinointikalenterista, eli tätähän me näytimme siellä teille siellä Viitasaarellakin. Ja Milla kertoo, miksi kalenteri kannattaa rakentaa. Eli sen mukaan, kun suunnittelette markkinoinnin kalenterin, niin on helppo sitten siellä arjen pyörityksessä muistaa myöskin tehdä ne markkinointitoimenpiteet. Ja siten se kokonaisuus pysyy hallinnassa. Esimerkiksi me ollaan tämä tehty niin, että me ollaan ihan yksinkertaisesti Excel-tiedostoon suunniteltu markkinoinnin kalenteri, johon sitten kaikki meidän henkilöt pääsevät katsomaan, mitä sinne on suunniteltu milloinkin. Ja kirjaavat sen myös sitten ehkä myöskin omiin kalentereihinsa ja sitten toteutusta myöskin voidaan seurata sen mukaan. Eli markkinointikalenteri ihan yksinkertaisuudessaan. Eli tässä meillä näkyy viikkokohtaisesti suunnitelma ja toisaalta siinä näkyy kaikki kanavat, joita me käytetään. Eli silloin on helppo pitää se kokonaisuus hallinnassa ja muistaa, että kaikista tärkeistä kampanjoista ja asioista kerrotaan sitten kaikissa mahdollisissa kanavissa, mitä meillä on käytössä. Ja myöskin se, että kannattaa suunnitella niin, että markkinointikalenterissa on tapahtumia eri asiakassegmenteille, mistä puhuttiin silloin Viitasaarellakin, että voi olla, että kekri menee vaikkapa ikäihmisille tai vähän vanhemmille ja syysloma markkinoidaan sitten jossakin toisessa kanavassa perheille. Ja sitten pitää ottaa huomioon myös se, että sitä samaa aihetta markkinoidaan eri kanavissa ja ne kanavat on linkitetty keskenään. Tässä vielä esimerkki, kuinka olemme oikeassa palvelussa asian ratkaisseet. Eli kotisivumme oli siis verkkokauppa ja sen oikeassa laidassa näkyvät sosiaalisen median syötteet ja kaikki linkit, jotka meillä on. Facebook, YouTube, LinkedIn sekä blogikirjoituksemme. Näiden lisäksi käytämme myöskin uutiskirjettä, eli sähköpostimarkkinointia. Toivotamme teille kaikille oikein hyvää syksyä ja talven odotusta ja toivottavasti tapaamme pian. Kiitos. Kiitos ja muistakaa käydä tykkäämässä meidän Facebook-sivuilta.